Otin pari päivää sitten tuon E30 ulos. Leima rupeaa taas olla edessä. Lähden nyt viemään penkkuu tällä kouluun. Tänään on vähän sateinen keli tässä, niin ei tarvitse kävellä niin pitkään matkaa. Ja Tinka käy katsastuksessa tänään ja katsotaan, saadaanko sitten taas vuoden leima. Eihän täällä varmaan ehittyä ajaa kuin joku 200 kilometriä maksimissaan viime vuonna. Et ei pitäisi olla sen kummemmin tehtävää autosuhteen. Hyvää koulupäivää. No niin, töihin saavuttu ja kyllä tää niinku vuosien jälkeen vaan kyllä tää niinku kulkee. Ei siis, tai siis se, ettei tää niinku kulje mihinkään, tää on ihan 1/6 koneella, mutta siis teknisesti kaikki puoli kunnossa. Täällähän on sitten työstettävä, ajattelin aloittaa aamun, että kuvaan tämän kyseisen Toyota Isiksen tuohon myyntiin. Se on tämmöinen 7-paikkainen farmariauto, todella kätevä ja tilava, kulkinen kaikki puoli. Viikonloppuna katsotaan driftingiä täällä, kokeiltiin eilen tätä videotykillä tuohon seinää, että miten näkyy. Ja tosiaan JD:n porukkaa tulee tänne sitten katsomaan. Katsotaan tänne, tehdään semmoinen niin sanotusti katsova, niin päästään sitten täältä seuraamaan ja kannustamaan suomalaiset voittoa. Skylinein sain eilen sen bensapumpureleen, sen mä sinne vaihoin. Ja ajatus oli, että olisin eilen käynyt sitä kokeilemassa, mutta mä yritin noita penkikiskoja tuossa väännellä ja muunnella, mutta en noilla saanut aikaiseksi laitettua. Eli pitää hommata kiskot. Siinähän se päivä taas vierähti, kello tällä hetkellä 6:30, meidän päästään Inkan treeneihin, sillä alkaa 7 treeni. Äsken taputtelin tuossa pari kauppaa, meni tuo valkoinen välitysmyyntikohtana ollut BB tuosta kaupaksi ja RB3. Ja RB3-koppainen Honda Odyssey lähti tuosta just äsken asiakkaan matkaan, että iso kiitos kaupoista. Mä nyt laitan tuosta repun nippuun ja lähden rullailemaan sitten tuosta kotiin päin. Bemarkki meni tänään katsastuksesta läpi, että siinä on taas vuosi ajoaikaa ja loppukautta vielä vähän jäljellä. Pääsee Inka sitten hieman ehkä rullailemaankin sillä. Driftingiä tosiaan katsomassa ja käytiin nyt tässä väliajalla vähän syömässä täällä Mäntsälä keskustassa ja mennään sitten takaisin katsomaan top 16. Siellä on ainakin Rovaperä ja Heinonen ja Rintanen jatkossa, että katsotaan kuinka käy. Not true, I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it.
This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. It's the world honestly burning. That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds and put the work in. We got some work, man. Near the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Että tosiaan treenit vedetty, Benkkukin oli siellä heilumassa mukana ja tekemässä vähän leuanvetoa. Ja tosiaan saatiin ihan hyvä treenit aikaiseksi, aika poikki on. Ja ei muuta kuin taas uutta motivaatiota sitten omaa tekemiseen. Ja mennään tästä nyt Benkkukaan syömään. Hitto, kun on viikoittain se ehtinyt vierähtää nopeasti. Ja en ole ehtinyt tässä kuvaamaan, ollut niin paljon kaiken näköistä. Vaihdoin yhteen autoon ahtimen, yhteen myyntiautoon ja se vei sitten aikansa. Ja sitten oli tämä GTI-magasinen juttu. Piti tarinoida sitten sinne tekstiin ja vei monet illat siinä niin kuin ajatukset. Ja on ollut kiirettä taas vaihteeksi. Ajattelin, että Skyline voisi nyt testata. Tosiaan vaihan pari polttoaineen letkuu siihen. Ja mä ajattelin, että mä käyn nyt kotona syömässä. Asun kumminkin tossa kilometrin päässä, niin voisi ottaa pienen testilenkin. Kokeilen eka ihan tässä lähistöllä ja katso sitten, että uskallanko lähteä sillä tuohon niin sanotusti pari tiepätkää vetämään. Katsotaan ensimetrit sitten Skylinella. Joo, otetaan sitten tosta pihalle. No joo, enpä meekään. Katsoin, että vähän suhistaa konehuoneesta, niin tiivisteen horinkaan välistä suihkuvaa bensaa. Ihan hyvä, etten mennyt. Saa tää projekti nyt vähän aikaa sitten seisoo ja pitäis vaihtaa noi suuttimien horinkaat, niin saa ainakin siltä osin sitten luotettavamman. Ei tarvi miettiä, että palaa koko paska, mutta joo, no. Ei mitään, toi pitää tosta putsata pois ja semmoset koeajot. Eipä nyt sitten mennä koeajamaan tätä. Ei pääse sitä ensimetrejä niin sanotusti testaamaan. Ei mahda minkään, onhan se pitkään seissyt ja pitäis noin huollot tehdä ja käydä läpi vähän tarkemmin ja tsekata kaikki noin kumiosat tosta ja hoitaa niin taas kuntoon. Katsotaan sitten ehkä ensi vuonna, ellei sitten motivaatio tuon auton osalta tässä tänä vuonna vielä ilmenä. Hommasin tätä videokuvaamista varten tämmösen uuden kamera kanssa käyttöön. Tää on DJI Osmo Pocket 3. Oltiin tuossa Onni ja Aleksin kanssa viime viikonloppuna kokeilemassa, vähän kuvaamassa autoi. Elikkä auto perässä oli kamera ja sain tosi vakaata kuvaa ja halusin itse kanssa sitten omaa käyttöä tämmöseen. Koska olen miettinytkin aikaisemmin, kun tosi paljon on tullut kaikkialla Suomessa niinku videoita vastaan ja on näyttänyt tosi hyvältä setit. Mutta nyt on tämmönen. Voitte totta kai heittää myös kommenttikenttään jotain mielipidettä, että miltä tämä video näyttää teidän silmiin. Mutta tossa tuli nyt muutama auto taas myyntiin ja voitaisiin vilkaista vähän yhdessä läpi, että minkälaiset yksilöt oikein tuli. Eli siitä ensimmäinen R32 GTR, tätä valmistellaan myyntiin. Tässä on pientä laittoa vaativa, eli maalipinta ei ole mikään täydellinen ja sitten siinä on toi Ecumasteri vaihdettu maksiekuun, niin vaatii sitten säädön. Mutta auto käy hyvin ja siinä on erittäin hyvä kohde sitten seuraavalle. Tätä valmistellaan tässä sitten myyntiin ja toivottavasti menee sitten mahdollisimman pikaseen myös uudelle omistajalle. Sitten tuli tämmönen Toyota Crown GRS 184 3,5 litrasella V6:lla korisarjalla varustettuna. Tällä hetkellä se on vielä likainen tossa, mutta huomenna aloitetaan sen siistiminä. Siinkin oli joku 72 tonnia mittarissa. Subaru Spec B Legacy, 2-litrainen ahdettu facelifti, sitä kanssa sitten valmistellaan tuossa myyntiin. Ja joo, semmoset sitten siitä seuraavaksi tulossa.
Tulipahan mieleen, että jos et ole ottanut vielä meikäläisen Snapchatin haltuun, gen.lavonen löytyy, käy ottamassa. Mä yritän ottaa sinne päivittäin myös sisältöä ja sieltä sitten näkee meikäläisen harkista menoa, jos ei video tullut vähän aikaa. Totta kai mä pyrin myös saamaan tänne YouTube-puolelle mahdollisimman nopeasti. Tää video oli aika lailla tässä. Kiitos tosi paljon, kun katsoit videon. Tykkää, jos tykkäsit, heitä kommenttia kommenttikenttä, jos jäi jotain mielen päälle ja laita kanava kanssa tilaukseen. Me nähdään taas seuraavan videon parissa. Moi. Ei viitti lyödä tätä.